Moi kaikille! Täällä olisi Sanni taas kerran. Ja kumpikaan niistä kissoista ei tällä hetkellä paikalla, että mä tuuraan niitä. Niin tässä videossa mä vähän kerron, että mitä videoita mä aion kuvata. Kaikki varmaan on nähnyt jo ne mun 2 ekaa videoita, jonka mä tein. Siinä on se mun 2 uutta petsiä ja Sonic-pelejä. Ainakin mä tuun pelaan Sonic-pelejä ehkä vähän lisää ja teen ainakin petsivideoita. Mutta mitä muuta mä kyllä vaan, niin siitä mä en ole ihan vielä varma. Ainakin jotain Minecraft-pelejä, jos joku tykkää Minecraft-peleistä, niin mä aion niitä kuvata. Ja ehdottakaa mulle tai jotain semmosia pelejä, joita mä pystyn pelaamaan. Ei mitään semmoista, mitä mä en pystyis, koska meillä ei ole siinä mitään semmosia minipelejä tai sellaisia. Meillä ei ole niitä. Mut Simsia mä voin kyllä ehkä joskus, sit kun se korjataan, niin sit mä voin kyllä pelata sitä peliä. Koska musta tuntuu, että kaikki jotkut tykkää Simsistä ja niin. Toivottavasti te tykkäätte petseistä, Simsistä, Minecraftista, Sonic-peleistä. Ja niin, kuten mä teen sellaisia vähän erikoisia videoita. Mut mulla on semmoista sanottavaa, että mulla meni siinä aikaa, kun mä sain tän kanavan pystyyn. Se menee tosi kauan, että saa sen niinku tajua, miten mä pystyn tekemään. Mäkin sain, meilläkin meni aikaa, että mä sain sen toimimaan. Mut nyt mulla toimii se ja nyt mä voin alkaa tekemään videoita. Ja sori, jos mun naama ei näy kovin hyvin. Nyt se näkyy. Mulla on tämmöiset hienot aurinkolasit. Mä vaihdoin ne tavaraa. Mut hei, nähdään myöhemmin. Moikka!